Tervetuloa tämän iltaiseen striimiin kaikille ja oikein mahtavaa heinäkuuta, kippis sille. Pride-kuukausi on ohi. Pride-viikko on ohi, Pride-kuukausi on ohi kokonaan. Eli tänään meillä on tosiaan aiheena keskustella Pridesta sillä lailla, että mitä Pride-kuukauden aikana tai tarkemmin Pride-viikon aikana tapahtui. Ja mä keskityn tässä striimissä nimenomaan Helsinki Prideen, koska se on semmoinen Suomen vähän niin kuin The Pride. Ja on tarkoituksena myös se, että te kertoisitte teidän kokemuksia, että mua kiinnostaa kuulla teidän kokemuksia. Mitä näit, mitä koit, olitko ohjelmassa mukana, olitko marssimassa, olitko puistojuhlassa? Minkälainen kokemus sulla on Pridesta sillä yleisesti? Ja mä tässä näytän kuvia Pride-marssilta ja sen sellaista. Näytän pikkasen semmoisia nostoja, että mitä tapahtui siellä Pride-viikolla Helsingissä. Kerron myös hyvin lyhyesti siitä, että mitä mä itse näin, koska mä tosiaan itse tänä vuonna osallistuin Priden ohjelmaan. Mutta mä en mene siihen kauhean syvällisesti, koska niistä mä haluaisin tehdä ihan kokonaan ton oman sellaisen videon. Eli koitetaan pitää tää sillai järkevissä mitoissa tää tämän päivän striimi. Ja sitten sellainen ilmoitusasia, että mä oon muuttanut sääntöjä täällä kanavalla. Ja tarkemmin mä oon muuttanut livestreamin kommentoinnin ja sitten ton klubin Discord-ryhmän sääntöjä. Ihan sellainen selvyyden vuoksi, että mun mielestä täällä on, tai lähti vähän lapasesta toi kommentointi, niin nyt jatkossa tulee tosi paljon herkemmin niin jäähyt tai sitten bännit. Ja ne säännöt on postattuna tuossa, ei description boxissa, vaan kommenttiboksissa, että jos yrität kommentoida, niin se lyö sulle sellaisen ruudun, että niin kuin täytyy hyväksyä säännöt. Ja ne säännöt on myös postattuna tuolla yhteisösivulla, että käykää sieltä lueskelemassa. Mutta ei siitä enempää. Mennään itse asiaan. Elikkä Prideen. Ja aloitetaan siitä, että Helsingin kaupunki tänä vuonna päätti julistaa Pride-rauhan ihan sillain virallisesti. Katsotaan sellainen video, jonka Helsingin kaupunki on virallisesti postannut heidän sometilille. Ja mä otin sen talteen, niin katsotaan se nyt kokonaan. Hyvä. Hetki, mä saan sen tästä auki. Näkyykö tämä? Pistän vähän sen lisää voimakkuutta. Hyvä sateenkaariyhteisö. Hyvät kaupunkilaiset. Tänään alkaa Helsinki Pride-viikko, jota vietämme seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksien edistämiseksi ja puolustamiseksi. Äänekkäästi mieltä osoittaen ja säihkyvästi juhlien. Julistetaan siis täten Pride-rauha ja vietetään tätä juhlaa asiankuuluvalla yhteisöllisyydellä sekä ylpeästi, riemukkaasti ja toisiamme kohtaan kunnioittavasti käyttäytyen. Tämä jäbä on muuten Helsingin pormestari. Tasa-arvo ovat meille ylpeyden asia. Meille moninaisuus on rikkaus ja ihmisoikeuksien edistäminen on yhteinen asiamme. Astukoon tänään voimaan Pride-rauha, joka suojelee jokaiselle kuuluvaa itsemäärittelyoikeutta, kaikkien sukupuolien tasa-arvoa, jokaisen ihmis- ja perusoikeuksia, perhe- ja seksuaalioikeuksia, lasten oikeuksia sekä oikeutta olla ylpeä omasta itsestään. Helsinki on kaupunki, jossa on tilaa erilaisille elämäntavoille. Meille moninaisuus on rikkaus. Tänäkin kesänä Helsinki on toivoa täynnä. Tehdään yhdessä työtä yhdenvertaisen ja tasa-arvoisen Helsingin puolesta. Toivotamme kaikille yhteisöllistä, voimakasta ja ennen kaikkea ylpeää Helsinki Pride-viikkoa. Eli tässä videolla tosiaan tämä jäbä on Helsingin pormestari Juhana Vartiainen. Ja oliko tämä Priden joku pääjärjestäjä, oliko tämä Annu Kemppainen tämä nimi vai mikä? Joo, Helsinki Pride. Ei ollut Annu Kemppainen, sori, Senni Moilanen, Helsinki Pride-yhteisön puheenjohtaja. Ja tämä on tosiaan Helsingin kaupungin viralliselle Twitter-tilille postattu. Tämä on mun tämmöinen ruutukaappaus, tämmöinen video. Oho, tämä muuten heijastaa hirveästi tämä
tämä ruutu. niin. Tässä videossa oli mun silmään pelkkiä kriittisiä kommentteja. Et mä olin aika niinku yllättynyt niistä kommenteista. Mä selasin niitä aika paljon, mitä tässä videossa oli. Ja mun silmään näytti, että siellä oli pelkkiä kriittisiä kommentteja. Ihmiset kommentoi, että tämä on kuulemma ihan kuin kummelisketsi heidän mielestään. Mutta mitä mieltä te olette? Näin helsinkiläisenä olen kritisoinut paljon Vartiaisen tekoja ja päätöksiä. Mä en voi kuunnella häntä enää ilman silmien pyörittämistä. Joku sanoo, luulin eka, että sketsihahmoja. Toinen sanoo, miksi toi kuulosti ihan kuin joltain uskonnolliselta julistukselta. Joo, yksi semmoinen kommentti, mitä ihmiset sanoi tähän videoon siellä somessa, oli se, että tämä kuulostaa ihan kuin tässä matkittaisi joulurauhan julistusta. Ja että ihmiset ei kauheasti tykännyt siitä, että joulurauhan julistukselta vähän niin kuin lainataan tyyli tällaisen NS Pride-rauhan julistamiseen. Ja sitten ihmiset on kanssa sitä pohdiskellut, että tietääkö nämä ihmiset ihan oikeasti, että mitä kaikkea Pride pitää sisällään nykyään. Eli niin kuin mitä kaikkea Pride edustaa nykyään. Ja jos sulle on epäselvää itsellesi, että mitä kaikkea Pride edustaa, niin voit katsoa edellisiä Pride-videoita, joita mä oon postannut täällä kanavalla. Niitä on linkattuna tuossa description boxissa. Eli niin kuin, kun me lähdetään tällain virallisella tasolla tukemaan tätä Pride-tapahtumaa, niin mehän samalla siis kompataan tai tsempataan tai tuetaan niitä tavoitteita, mitä se tapahtuma edustaa, tai niitä arvoja, mitä se tapahtuma edustaa. Ja tässä nyt yritetään kauheasti maalailla, että niin kuin halutaan, että ihmiset vaan eläisi ilman syrjintää ja näin päin pois, mutta kun siitä ei Pridessa ole enää kysymys. Ja jos et tiedä, mistä mä puhun, niin kato mun edellisiä Pride-striimejä. Mutta kohta mennään syvemmin siihen, että mitä ne on ne semmoiset asiat, joita sitten siellä Pridessa näkyy, eli ne NS-arvot ja asiat, joita tämä Pride edustaa. Eli huomatkaa nyt, että Helsingin kaupunki on virallisella tasolla lähtenyt tähän mukaan. Ja Helsingin kaupunki, tai se ei oikeastaan ollut Helsingin kaupunki, vaan ihan valtion tasolla. Elikkäs tämä on taas Twitteristä tai X:stä. Tasavallan presidentin kanslia on postannut, että heillä on tuolla presidentin linnalla ja presidentin virka-asunnolla virallinen Pride-liputus. Tasavallan presidentin kanslia liputtaa myös virallisesti nyt Priden puolesta. Ja tässä oli kanssa melkein pelkästään kriittisiä kommentteja, mutta mä en nyt ala niitä tässä käymään läpi. Mä nostan tähän vaan tällaisen yhden kommentin, jossa tämmöinen tyyppi kysyy, että onko myös muilla järjestöillä oikeus liputtaa samassa paikassa? Jos ei, niin miksi ei? Mikä on tosi hyvä kysymys. Että miksi kaikista mahdollisista asioista, mitä tässä maassa voitaisiin ajaa, niin miksi juuri tämä Pride on saanut näin ison aseman? Yksi syy vähemmän olla käymättä Helsingissä kesäaikaa, joku sanoo. Ja. Katsotaan sitten kuvia tuosta Pride-marssilta. Puhutaan vähän lipuista. Et mä tosiaan viime vuonna postasin sellaisen videon täällä kanavalla, jossa mä kävelin Helsingin keskustan läpi ja kuvasin, että kuinka paljon siellä oli noita Pride-lippuja. Ja siis se oli ihan siis aivan häkellyttävän suuri määrä, mitä siellä oli Pride-liputusta Helsingin keskustassa. Jos missasit sen videon, niin voit katsoa sen linkistä, joka on description boxissa. Se on nimellä Helsingin kaupungin överi Pride-liputus tai jotakin sinne päin. Ja se oli niinku aivan täysin overwhelming, että miten paljon siellä on niitä lippuja. Ja musta tuntuu, että tänä vuonna niitä oli pikkasen vähemmän. Mutta kyllä niitä kuitenkin silti oli ihan hirveästi. Ja koska mä viime vuonna postasin jo videon Pride-lipuista, niin mä en nyt
käy tässä sitä sen enempää läpi, että sitten tulee Pride-vlogia ihan erikseen sitten tänne kanavalle. Mutta mun mielestä niitä tuli pikkasen vähemmän kuin viime vuonna. Mutta katsotaan sitten muutamia nostoja, jotka on siitä ihan Pride-kulkueesta, joka on aina sellainen älyttömän iso kulkue, joka on lauantaisin Pride-viikolla. Eli siitä on nyt pari päivää, kun se on ollut. Ja nämä kuvat on toisten ihmisten ottamia, eli nämä ei ole mun ottamia nämä kuvat. Tässä on nyt sekaisin kuvamateriaali, jota mä oon poiminut tuolta netistä, ja sitten aika paljon on kuvia, jotka yksi tämän kanavan klubin jäsenenä oleva tyyppi otti. Hän oli itse Pride-kulkuessa ja hän otti itse sieltä kuvia ja sitten hän postaili niitä siellä klubin Discordissa ja sanoi, että niitä saa käyttää. Niin tässä on nyt sikin sokin nyt hänen ottamia kuvia ja sitten sellaisia, mitä mä oon jostain netistä kaivannut. Mä en nyt muista enää, että mistä nämä niin kuin erikseen nämä kuvat on. Mä en itse ollut siinä kulkuessa. Eli tämä on nyt sitten toisen käden tietoa. Katsotaan vähän, että minkälaisia asioita siellä oli. Ja nyt tänä vuonna, jos mä ihan ensimmäiseksi nostan yhden asian, on se, että toi Palestiinan tilanne näkyy siellä ihan hirveän isona osana sitä Pride-kulkuetta. Et siellä oli siis osoitettiin mieltä Palestiinan tilanteen takia tällai todella näkyvästi. Mikä on erikoista, koska tämä ei liity homoihin tai homojen ihmisoikeuksiin yhtään mitenkään. Se, että Palestiinassa on joku vaikea tilanne. Ja tämä on semmoinen asia, mistä mä oon puhunut aikaisemminkin. Eli tämä Pridesta on nykyään tullut sellainen vassarien iso yleistapahtuma. Eli kaikki sellaiset asiat, jotka milloinkin on pinnalla niin vasemmiston piireissä, niin ne näkyy suoraan Pridessa. Ja tämä ei ole mitään uutta. Et täällä on ennenkin ollut ihan siis asioita, jotka on millään tapaa liity homoihin tai homojen oikeuksiin, mutta koska ne asiat on pinnalla vasemmistossa, niin ne näkyy välittömästi Pridessa. Tässä on toinen kuva, missä nimenomaan osoitetaan mieltä niin Palestiinan tilanteen takia. Ja katsotaan pari lisää. Tämä on nyt pikkasen huonolaatuinen kuva. Toivottavasti saatte selvää, niin siellä oli tuollaiset isot kyltit tuolla tuomiokirkon portailla, jossa lukee, että Queers for Palestine ja No Pride in Genocide, eli ei ylpeyttä kansanmurhassa ja queerit Palestiinan tukena. Ja tuolla näkyy myös niitä lippuja. Myös Ukraina oli siellä. Et tässä oli joku tämmöinen, näkyykö tämä miten hyvin? Mä vähän zoomaan. Eli tuossa lukee ukrainalaisten yhdistys Suomessa ja sitten Ukrainan lippu. We stand for equality and freedom. Myöskään Ukrainan sotatilanne ei liity homojen oikeuksiin yhtään mitenkään, paitsi silloin mä ymmärtäisin, että jos näissä tämmöisissä sotatilanteissa olisi nimenomaan tapahtunut homoille jotakin pahaa, mitä ilmeisesti on, koska täällä näkyy kyltti, jossa otetaan kantaa siihen, että queer-ihmiset kärsii niillä alueilla, jotka toi Venäjä on vallannut, mikä varmasti pitää paikkaansa, koska Venäjällähän ei niin noi homojen oikeudet on millään tapaa niinku hyviä, siis ihan tällainen niinku legit. Ne tosin käyttää tuossa sanaa queer, joka voi tarkoittaa ihan mitä tahansa. Mutta anyway, se että tämmöisten NS-sateenkaari-ihmisten oikeudet ei ole kauhean hyvällä tasolla Venäjällä, niin se pitääpä kyllä paikkaansa. Mutta se, että on joku yleinen ukrainalaisten yhdistys niin kuin mukana Pridessa, niin se ei sillä suoraan liity homoihin yhtään mitenkään. Täällä joku kyselee, että milloinkohan Palestiina-raidat lisätään lippuun, eli siis Pride-lippuun, kun eikö se BLM:n myötä lisätty ruskea ja musta raita. Eli BLM on Black Lives Matter, joka oli Amerikassa sellainen, tai mä en tiedä onko se vieläkin käynnissä, semmoinen mustien ihmisten asiaa ajava liike, niin se on ihan totta, että tämän
Black Lives Matterin jälkeen, niin siihen semmoiseen NS-viralliseen Pride-lippuun lisättiin musta ja ruskea raita, joka niin kuin tarkoittaa mustia ihmisiä, mikä ei myöskään liity suoraan siis homojen ihmisoikeuksiin yhtään mitenkään. Niin mua ei itse asiassa yllättäisi, jos joku Palestiina-raita lisättäisi siihen. Tämä on tosiaan ihan tällainen vassarien yleisliikkeeksi muodostunut tämä Pride. Mutta jatketaan. Olikohan mulla vielä? Okei, no ruvetaan käymään ihan järjestyksessä näitä kuvia läpi, kun mä muuten menen ihan sekaisin, että mitä mä oon sanonut ja mitä mä en ole sanonut. Marssijoiden joukossa oli valtioneuvosto. Ja tässä kuvassa näkyy muutamia poliitikkoja, eri puolueiden poliitikkoja. Mä en nyt nimeä heitä erikseen, mutta nämä henkilöt, saatat ehkä tunnistaa, keitä nämä on, niin nämä on kaikki jotain eri puolueiden poliitikkoja valtioneuvostosta. Ja he on nyt täällä ihan virallisena mukana täällä Pridessa. Sitten siellä oli myös tämmöinen intersukupuolisten tämmöinen ihmisoikeus asioita ajava porukka. Tuossa lukee intersukupuolisuus näkyväksi. Tässähän ei sinänsä ole niin kuin mitään vikaa, että intersukupuolisten oikeuksia ajetaan, mutta se ei liity homoseksuaalisuuteen yhtään mitenkään. Et intersukupuolisuus on sukupuolen fyysinen kehityshäiriö, eli se ei ole identiteetti, vaan se on semmoinen fyysinen asia, johon se ihminen itse ei ole voinut vaikuttaa. Jotenka tästä syystä siis intersukupuolisuudella ei ole mitään tekemistä homouden kanssa tai myöskään transsukupuolisuuden kanssa. Jotenka mä oon ihmetellyt, että minkä takia tämä intersukupuolisuusjuttu on niin hirveän näkyvänä ollut täällä Pridessa, kun se ei liity siihen. Ja tämän mä näytinkin, mutta näytän uudestaan. Eli liput liehuu oikein isosti. Tämä on sen yhden klubilaisen ottama kuva, ja hän sanoi, että tämä Palestiina ja Gaza juttu niin näkyy erittäin isosti siellä Pride-kulkuessa tänä vuonna. Sitten nämä oli jotain ihan oikeita samba-ihmisiä. Ja mä oon joskus sanonut Pride ja Pervo karnevaaliksi, niin no, nyt siellä oli ihan oikeita karnevaali-ihmisiä sitten seassa. Sitten tämä on itse asiassa sellainen asia, mikä mun mielestä kuuluu Prideen. Eli tässä sanotaan, että Migri, eli maahanmuuttovirasto, ei ole katsonut, että olisit Venäjällä uhattuna. Ja tuossa on Pride-liput, jotka on revittyinä. Eli tämä on suoraan homojen oikeuksiin liittyvä asia. Eli tämän tyyppinen asia kyllä kuuluu Prideen, mun mielestä. Missä nimenomaan otetaan kantaa homojen ihmisoikeustilanteeseen. Sitten, tästä on puhuttu aikaisemminkin. Eli nämä liput tässä on nahka Pride-lippuja. Tuolla on toi koira-ihmisten luulippu. Niistä puhuttiin kanssa edellisessä striimissä. Eli nahkafetisistit. Ja tämä jäbä tässä edessä, tämä on nyt vähän huonolaatuinen kuva, sori. Hänellä on tuommoinen, miksikä tätä pitää sanoa, niin siinä lukee Mr. Fetish Finland. Mä kuulin tästä ekaa kertaa, että nykyään on olemassa joku niin kuin tämmöinen fetissi, vähän niin kuin missikilpailu, mutta miehille. Mikä se on se oikea sana silloin, kun miehet on jossain tällaisessa kilpailussa. Kun mun itse asiassa Discordissa pohdittiin sitä, että onko enää Mr. Gay Finlandia. Eli niin kuin aikaisemmin oli semmoinen vähän niin kuin homojen missikisat, mutta se oli ilmeisesti edellisen kerran ollut ennen koronaa. Niin sitten me pohdittiin Discordissa, että mitä sille kävi. Niin en sit tiedä, onko se sitten muuttunut. Ja nykyään on Mr. Fetish Finland. Eli niin kuin fetissiporukan omat tällaiset kisat. Ja tästä on tosiaan tullut nykyään Pridessa siis ihan peruskauraa, että nämä fetissi-ihmiset on siellä marssimassa. Ja korostan vielä, että syy, että minkä takia mä oon aikaisemmin näyttänyt teille tällä kanavalla tällaisia tosi ihmeellisiä Pride-lippuja, johtuu siitä, että ihmiset ihan oikeasti käyttää niitä. Ja ne näkyy isosti täällä Pride-kulkuessa nykyään tällaiset tietyt. Ja tässä on taas ison luokan poliitikkoja marssimassa. Tässä on SDP:n puheenjohtaja ja Sanna Marin.
Ja sitten taas perinteeksi on tullut, että prostituoitujen blokki. Nämä punaiset sateenvarjot tarkoittaa prostituoituja. Eli heillä on ihan tällainen, että he tulee erikseen marssimaan tänne Prideen nykyään. Sitten tämä oli hauska juttu. Toi lippu tuossa. Toi on semmoinen, oliko tämä Microsoftin vai minkä? Mä muuten nostan vähän tuota kirkkautta. Tästä muistaakseni puhuttiin niissä viime vuoden Pride-striimeissä, jossa käytiin niitä lippuja läpi. Niin on yksi tämmöinen erikoislippu, jonka muistaakseni Microsoft oli lanseerannut, ja tämän idiksenä oli olla se, että se on mahdollisimman inklusiivinen, eli että kaikki mahdolliset identiteetit mahtuisi siihen mukaan, ja ne oli vaan niin kuin ympätty tuohon samaan lippuun, noin kaikki mahdolliset symbolit. Tämä tyyppihan oikeasti marssii tuon lipun kanssa. Että niin kuin nämä asiat ei ole läppä, ihmiset oikeasti käyttää näitä. Sitten tässä on toi intersukupuolisten se äskeinen blokki, jotka marssii noiden heidän omien lippujensa kanssa. Näkyy huonosti, kun tämä jäbä on tässä eessä, mutta syy, minkä takia mä nostan tämän kuvan, mä zoomaan tonne. Mitä ton tyypin kyltis lukee? Siinä lukee, heterokulttuuri ei merkitse minulle mitään. Niin just niin kuin tämän tyyppistä asennetta Pridessa näkee tosi paljon, ja mä itse henkilökohtaisesti en hyväksy tällaista. Että niin kuin mennään sillain valtaväestön arvoja ihan suoraan vastaan. Niin tämä ihan vaan esimerkkinä siitä, että minkälaista näkee siellä Pridessa. Sitten koira-ihmiset marssii siellä. Nyt toivottavasti tämä nyt näkyy. Mä vähän zoomaan. Eli nämä fetissikoiratyypit. Ja lisää. Tällä tyypillä on lisäksi korkokengät jalassa. Ja tuolla on taas joku lippu. Mä en itse asiassa tunnista tota lippua, mutta nuo värit on samat kuin siinä Nahka Pride-lipussa, mutta toi symboli, mä en tiedä mikä toi on. Ja lisää. Ja tuolla näkyy se luulippu kanssa taustalla. Ja sitten tässä etualalla on tyyppi, joka ei olekaan koira, vaan yksisarvinen. Viime striimissä puhuttiin siitä, että tämä koirajuttu on semmoisen fetissin kuin pet playin alakategoria. Ja pet playin toinen alakategoria on pony play. Ja siinä ollaan pukeutuneena kans tällaisiin eläinfetissiasuihin, mutta hevosiksi. Niin mä en tiedä, että onko tämä tyyppi nyt joku semmoinen pony play -tyyppi, mutta hän on niinku tavallisen hevosen sijasta halunnut olla yksisarvinen. Joku sanoi, että toi on dom-symboli siinä lipussa oleva. Dom, eli tarkoittaako se niin kuin fetissimielessä dominoivuutta? Sitäkö se on? Sitten tuossa on kyltti, jos lukee sukupuoleni ei ole ideologia. Kun nämä ihmiset ihan suoraan kieltää sen, että olisi olemassa joku semmoinen asia kuin genderideologia, eli näiden mielestä genderideologiaa ei ole olemassa, mutta kun on. Ja mä toistan, mikä on genderideologia. Se on näiden ihmisten käsitys siitä, että mikä niin kuin sukupuoli on. Eli genderideologia on vain meidän muiden antaman nimitys näiden ihmisten ajattelutavalle. Ja se on ideologia. Vaikka nämä nyt on ihan eri mieltä asiasta. Sitten siellä oli oikeutta eläimille -blokki. Ja mä nostan tämän esimerkkinä siitä, että täällä tosiaan että tämä Pride ei ole enää homotapahtuma, vaan tämä on sellainen yleinen vasemmisto mielenosoitus. Ja
Mä ihmettelin tätä eläinoikeusjuttua ekan kerran jo siis useita vuosia sitten, tyyli joskus 2014 tai 2015 vuonna, kun silloin mä näin sellaisen videon Pride Marssilta, missä oli ollut joku vegaani marssimassa siellä, ja hän teki videon siitä, että miten hänen mielestä nämä eläinoikeudet kuuluu Prideen, ja hän perusteli sitä tällä intersektionaalisuudella. Ja tämä on vain esimerkki siitä teille, että älkää pitäkö Pridea homotapahtumana, koska se ei ole. Se on yleinen vasemmistolaistapahtuma, missä on kaikki sellaiset teemat, jotka on sillai vasemmistossa iso juttu, niin ne näkyy Pridessa suoraan. Tämä on vain esimerkki siitä. Sitten tämä on jo vanha juttu, tämä on ollut ennenkin, mutta näytän uudestaan. Elikkä ihmiset, jotka vastustaa suoraan Päivi Räsästä, eli tämä on Päivi Räsäsen naama tässä kuvassa. Ja tämän tyyppinen lippu on ollut ennenkin. Ja mä näytän kuvan, jossa toi näkyy vähän selvemmin. Eli tämä kuva on yhden tuollaisen queer-aktivistin tuosta somesta, niin tuossa näkyy taustalla se Päivi Räsäsen lippu, ja hän henkilö itse seisoo tässä, tämä queer-aktivisti. Ja kommentoin sen verran, että tuon Päivi Räsäsen vastustamisen ymmärtää, koska Päivi Räsänen hän vastustaisi homoja, vaikka homot käyttäytyisi kuinka kiltisti. Eli niin kuin vaikka me oltaisiin maailman fiksuiten käyttäytyviä ihmisiä, niin Päivi Räsänen vastustaisi meitä silti, koska homot. Et niin kuin hänen mielestä vaan homous ilmiönä yleisesti on tuomittavaa, ja hänen ne niin kuin, kaverit on kanssa sitä samaa mieltä. Eli niin kuin tästä syystä ymmärtää, että minkä takia jengi Pridessa vastustaa Päivi Räsästä. Ja itse asiassa tähän uskonnollisiin ihmisiin liittyen katsotaan seuraavaksi video. Kun Pridessa oli tänä vuonna yksi semmoinen uskovaisporukka, ilmeisesti sama porukka, joka oli viime vuonna Turun Pridella, koska heillä oli tuommoinen samanlainen auto, mitä mä itse näin viime vuonna Turussa. Semmoinen, mä en nyt tullut tallentaneeksi sellaista kuvaa, jossa se näkyy, se kyltti sillä kokonaisuudessaan, mutta että he oli parkkeerannut ilmeisesti jonnekin kampin lähelle sellaisen auton, johon on kiinnitettynä hirveän iso kyltti, ja heidän kimppuun hyökättiin. Katsotaan video siitä. Tämä on myös yhden sellaisen klubilaisen postaama, joka hän postasi tämän videon tuonne klubin Discordiin, ja mä kysyin, mistä tämä video on peräisin, niin hän sanoi, että ylilaudalta, eli ilmeisesti joku ylilaudalla oli kuvannut tämän videon, postannut sen ylilaudalle, ja tämä klubilainen nappasi sen sieltä, ja mä tallensin sen sitten. Anna niin tolle, et sä pysty mittaan. Poistot tulossa just. Väärä kulma, väärä paikka, väärä aika. Erittäin. Tää tulee iso juttu. Eli heidän kimppuun hyökättiin väkivaltaisesti. Ja siis ilman muuta uskovaisporukan ja homojen välillä on kitkaa, koska uskovaiset ei hyväksy tosiaan homoja, vaikka me käyttäydyttäisiin kuinka hyvin. Mutta tämmöinen avoin väkivalta ei ole sallittua, eikä sivistynyttä missään tapauksessa. Mä halusin vaan näyttää tämän nyt teille sillä lailla, että tällainen tämä Pride-porukka käyttäytyy, mikä ei ole fiksujen ihmisten käyttäytymistä ollenkaan. Joku kommentoi jäätävää vihaa rakkauden juhlassa. Toinen kommentoi vasemmistolaista suvaitsevaisuutta. Että jos nyt halutaan tuossa saada uskovaiset hyväksymään homot, niin toi on ihan väärä keino siihen. Että siis ihan ilman muuta
meillä olisi hyvin paljon keskinäistä juteltavaa ja neuvoteltavaa uskovaisten kanssa, mutta tämä ei ole se oikea tyyli siihen, vaan tällä ne saadaan vihaamaan homoja entistä enemmän. Et niin kuin aivan ehdottomasti niin heidän ei olisi missään tapauksessa tehdä, niin kuin ei olisi pitänyt tehdä mitään tuommoista. Joku kommentoi, että Suomessa on kuitenkin sananvapaus. Nuo, jotka ajoivat Kampin torille, ilmaisevat vain mielipiteensä. Joo, pitää paikkaansa. Mut joo. Jatketaan. Sitten seuraavaksi esimerkki siitä taas, että mitä Pridessa mun mielestä pitäisi olla. Eli mikä on sellaista sisältöä, mitä Pridesta voisi olettaakin. Eli siellä oli tämmöinen blokki ihmisiä, jotka marssi tuollaisen hauta-arkun kanssa. Mä zoomaan vähän sen. Eli he kantaa hauta-arkkua ja heidän suun yli on vedetty tuommoinen musta teippi. Ja mä nyt en tullut tähän tallentaneeksi sitä ensimmäistä kuvaa, että näiden edellä marssi sellainen porukka, joilla oli iso kyltti, jossa luki, että muistaakseni englanniksi, että marssimme niiden puolesta, jotka eivät voi itse marssia, vai oliko se niin, että puhumme niiden puolesta, jotka eivät voi itse puhua tai jotain tällaista, niin sen takia heillä on noi niin kuin teipit tuossa suussa. Ja he käveli tällaiset kyltit kädessä ja noissa kylteissä oli tällaisia tietoiskuja. Esimerkiksi tämän ensimmäisen tyypin kyltissä lukee, että homoseksuaalisuus on rikos 70 maassa. Ja 6 maassa siitä saa kuoleman rangaistuksen. Eli tämä on sen tyyppistä sisältöä, mitä Pridelta voisi odottaakin. Tällä nimenomaan homotapahtumana, eikä jonain yleisvassaritapahtumana. Ja sitten täällä tulee perässä tyyppi, kenellä lukee, että homojen eheytyshoidot on sallittu Suomessa. Ja mä en saa selvää, mitä noiden muiden kyltäisi lukee. Ja sitten tässä tulee lisää porukkaa, että tämän tyypin kyltissä on yhden, tämä oli muistaakseni brittiläinen mies, Dr. Gary Jenkins, niin tämän tyypin kyltissä on hänen kuva, tämän Jenkinsin kuva, ja tämä Jenkins on väkivaltaisesti murhattu Britanniassa. Mutta mä en nyt tunne tapausta, että mitä siinä oikeastaan tapahtui, mutta tämä Jenkins oli ilmeisesti biseksuaali, joka sitten erosi hänen vaimostaan, ilmeisesti miehen takia tai jotain tällaista. Mutta siis tämä Jenkins niin väkivaltaisesti murhattiin, että hänen niin kuin hänen kimppuun hyökättiin sillä, että monta ihmistä hyökkäsi ja niin kuin pahoinpiteli hänet kuoliaaksi. Ja täällä on myös muita ihmisiä näissä kylteissä, mutta mä en saa tästä kuvasta selvää sen enempää. Eli niin kuin mun mielestä tämä on sen tyyppistä sisältöä, mitä Pridessa sillä voisi olettaakin olevan. Sitten tänä vuonna kanssa Pridessa oli isona teemana tämä eheytyshoitojuttu, kun tosiaan tällä hetkellä on eduskunnassa semmoinen lakialoite, että nämä niin kutsutut eheytyshoidot kiellettäisiin, niin tässä on niin kuin, painoin jotain väärää nappulaa, niin tässä niin kuin otetaan kantaa sen eheytyshomman puolesta. Tämän tyypin kyltis lukee ehjä, ja tämän tyypin kyltis lukee, että eheytyksen uhri olet rakastettu. Ja siis homojen eheytyshoidothan on oikeasti aika hirveätä. Mä oon ollut tekemisissä ihan IRL sellaisten uskovaistaustaisten homojen kanssa, tai semmoisten homojen, jotka on vieläkin uskovaisia, niin jotka on joutunut tällaisen oikeasti ihan järkyttävän intensiivisen tällaisen hengellisen väkivallan uhreiksi. Ja heistä niin kuin näkee, miten pahasti se on traumatisoinut heidät, se heidän tausta. Eli tämä ei ole mikään läppä, että niin kuin miten oikeasti vakavaa henkistä väkivaltaa tämä on. Mutta siinä tämänhetkisessä eheytyslakiehdotuksessa on ongelma, ja se on se, että siihen on nämä sukupuolihommat laitettu mukaan. Eli se, että jos sä yrität jollekin transkokevalle ihmiselle sanoa, että hei, mietipä vielä, että voisiko toi sun transkokemus johtua jostakin muusta, niin tämä tulkitaan nyt eheyttämisyritykseksi. Ja tämähän on tämän transkokemuksen varjolla niin kuin
Koska siis, no, jos oot yhtään tätä mun kanavaa seurannut, niin sä tiedät, että on olemassa tilanteita, joissa ihmisen transidentiteetti aivan ilman muuta täytyy kyseenalaistaa. Jotenka jos tällainen lakiehdotus menisi läpi, niin silloin ihmisten transidentiteetin kyseenalaistamisesta tulee rikollista. Eli tästä syystä mun mielestä se lakiehdotus nykyisessä muodossaan ei saa mennä läpi. Mä niin toivoisin, että nämä olisi ajanut niin kuin pelkästään tätä homojuttua, että ei niin, että siihen on tämä sukupuolikokemus ja tämä kaikki genderhuttu niin kuin ympätty siihen samaan. Ei näin. Mutta tota, siitä mä en ole vielä puhunut täällä kanavalla, että mä voisin varmaan tehdä siitä videon. Mut anyway. Sitten oli sama lippu, jonka mä näytin tuossa jo aikaisemmin, eli No Pride in Genocide, eli ei ylpeyttä kansanmurhassa, ja tämä liittyy siihen Palestiina-hommaan. Ja sitten tämä kuva on ihan vain esimerkki hassuista puvuista. Et kun mä oon aikaisemminkin kritisoinut myös mun blogissa sitä, että mä en tykkää siitä tyylistä, että millä tää tota Pride on toteutettu. Eli niin kun mun mielestä se viesti, mitä tässä yritetään ajaa, niin tämä tyyli, millä ne sen tekee, on ihan täysin väärä. Teistä moni ei välttämättä ole itse ollut tekemisissä tällaisten NS-sateenkaari-ihmisten kanssa, niin jo vuosikaudet on näille ihmisillä yleistä ollut se, että suunnitellaan sellainen niin sanottu Pride-asu. Eli siellä niin kun kuuluu siihen tyyliin, että laitetaan jotkut tosi överit ja oudot vaatteet päälle, ja sitten lähdetään niissä kummallisissa vaatteissa marssimaan tuonne. Niin munkin kaveripiirissä, kun mä oon tosiaan tuntenut hyvin paljon elämässäni tätä sateenkaariporukkaa, niin jossain Facebookissakin niin vuosia kattelin sitä, että ihmiset postailee kuvia, että tässä on minun Pride-asuni. Että niinku ihan erikseen suunnitellaan tällaisia erikoisia pukuja ja sitten mennään niiden kanssa tuonne marssimaan, niin se niinku kuuluu tähän tyyliin. Ja mun mielestä se on väärä tyyli ajaa tätä asiaa, mitä nämä yrittää tässä ajaa. Sitten on, siellä oli iso tämmöinen blokki, jotka sanoo, että Queers for Palestine, eli niin kuin queerit Palestiinan tukena. Ja tämä oli mun mielestä hauskaa. Tässä kuvassa näkyy tämmöinen tyyppi, joka oli Helsingin Sanomissa vai jossain lehdessä tämä nainen oli semmoisessa artikkelissa, missä hän oli erikseen luopunut hänen tuosta opinto-oikeudesta Helsingin yliopistossa, koska hänen mielestään Helsingin yliopisto tekee väärin siinä, että ne tekee yhteistyötä israelilaisten tutkijoiden kanssa. Niin hän niin kuin protestina luopui hänen opinto-oikeudesta Helsingin yliopistossa. Joku täällä kommentoi, että ei ne palestiinalaiset tykkää queerien tuesta. Siitä onkin ollut tosi paljon keskustelua, että tämä on tosi erikoista, että nämä queer-tyypit on lähtenyt tällain tukemaan tätä Palestiinaa, missä on siis ääri-islamistinen järjestö vallassa. Ja no, islamistien asenne kaikki homo- ja transihmisiä kohtaan kyllä tiedetään, että tämä on hyvin erikoista. Mä en niin kuin ymmärrä näiden ajatuksen kulkua ollenkaan. Ja sitten taas vastaavasti Israel on Lähi-idässä niin kuin kaikista liberaaleimmin tähän homo-asiaan suhtautuva valtio. Mutta siitä israelilaiset on tässä nyt niitä pahiksia, että on vähän erikoista. Ja lisää Palestiina-porukkaa. Sitten tämän kuvan mä otin ihan vaan sen takia, koska täällä on paljon skidejä, ihan tällaisia pikkusia skidejä. Ja Pride-kuvissa ja videoissa, joita mä katoin, niin siellä oli mun mielestä jotenkin poikkeuksellisen paljon tämmöisiä niin kuin pienten lasten ja lastenrattaiden kanssa olevia porukkaa liikkeellä. Tai mun silmään näytti siltä, että niin kuin poikkeuksellisen paljon. Ja tälläkin skidillä täällä on tuollaiset korvasuojat päässä. Mä vähän skippailen. Tää oli kans tähän Palestiinaan liittyvä tämmönen tempaus. Nämä ihmiset kuulemma tässä leikkii kuollutta, koska he niin kuin
protestoi kansanmurhaa vastaan. Jossain kyltissä myös, siis joidenkin niin kuin marssijoiden kyltissä kanssa vastustettiin apartheidia. Et niin kuin joidenkin mielestä tuolla Lähi-idässä on nyt apartheid. Ja mä en nyt taas ymmärrä, että mistä niin kuin tämmöinenkin ajatus oikein tulee, mutta he on nyt sitä mieltä, että siellä on kansanmurha ja apartheid niin käynnissä. Semmoista. Mä en nyt tämän enempää nostanut kuvia, kun mun mielestä näytti siltä, että tuolla ei ollut mitään sellaista erityisen raflaavaa tänä vuonna. Kun siis joinakin vuosina tuolla on ollut siis ihan sellaista, että oot niinku suu auki saanut katsella, että mitä täällä tapahtuu. Ja sitten nekin pätkät, mitä viime striimissä katsottiin ulkomailta, niin nehän oli siis ihan sellaista what the fuck-settiä. Niin mun mielestä jotenkin, tai ainakaan niissä koosteissa, mitä mä katsoin netistä, niin niissä ei ollut niin kuin Helsinki Pridesta mitään erityisen raflaavaa tänä vuonna. Mutta sitten taas tämä Palestiina-juttu jotenkin ylikorostui siellä. Niin musta jotenkin vähän tuntuu, että onko tämä nyt tällä hetkellä näissä vasemmistopiireissä, niin tämä Palestiina on nyt hoteinta hottia. Ja sitten monet muut asiat on jotenkin jäänyt sen varjoon tai jotain. Et siitäkin niin kuin koosteiden perusteella musta kans näytti siltä, että myöskään Ukraina ei ollut siellä mitenkään erityisemmin esillä, niin kuin verrattuna Palestiinaan siis. Eli niin kuin se Palestiina on nyt ihan hirveä juttu tällä hetkellä. Ja se nousee vähän niin kuin pääasiaksi jopa nyt tuossa, että vähän sillai erikoista. Mutta siinä oli kaikki kuvat, mitä mulla on niin nostettavana tässä. Mä pikkasen vilkasen tässä välissä teidän kommentteja. Mä vilkasen vähän mun muistiinpanoja tosta. Joo, no itse asiassa jatkanpa nyt tästä vassareista vielä lyhyesti tässä kohtaa. Eli mä yritän tässä nyt tuoda teille esille sitä, että älkää ajatelko, että Pride on homotapahtuma, koska se ei ole homotapahtuma, se on vasemmistotapahtuma, siis semmoinen yleinen vasemmiston tapahtuma. Ja kuten huomasitte äskeisestä kuvista, niin myös tästä Pride-marssista on tullut tämmöinen yleinen vasemmistolaisten mielenosoitus. Eli siellä niin kuin osoitetaan mieltä niin kuin ihan kaiken näköisistä asioista, jopa siis eläinoikeuksista. Ja siellä oli mukana niin kuin kaiken näköisiä järjestöjä, tyyli Martat oli siellä myös marssimassa ja kaikkea tämmöistä. Eli ja se, mikä on sitten tosi näkyvää kanssa tässä Pridessa, on se, että silloinkin, kun puhutaan homoista, niin homoista puhutaan hyvin semmoisesta tietynlaisesta kapeasta näkökulmasta. Ja se näkökulma on nimenomaan sellainen, joka noudattelee semmoista vasemmistolaisten yleistä maailmankuvaa ja arvomaailmaa. Sitten kun sä yrität ehdottaa niille, että hei, meneekö toi nyt ihan noin, niin sitten niin ne ei yhtään pysty vastaanottaa toisenlaisia näkökulmia. Et niillä on niin voimakas se heidän semmoinen putkinäkö siitä vasemmistolaisesta näkökulmasta. Ja miksi mulla on tämän kanssa ongelma on se, että koska mä en ole itse vasemmistolainen. Mä en ole ikinä ollut vasemmistolainen. Ja monet sellaiset niin kun vasemmistolaisten sellaiseen ihan perusmaailmankuvaan liittyvissä asioissa, niin mä en ole niistä samaa mieltä. Niin kun kerta kaikkiaan en ole. Että mun oma asennoituminen asioihin on tosi erilainen kuin semmoisella perusvassarilla. Ja sitten kun mä yritän tuoda mun omiin näkökulmiin esiin, niin sitten ihmisten tulkinta on, tai reaktio siihen on yleensä se, että sametti se siellä vain häpeää homouttaan, sametti se siellä vain häpeää transsukupuolisuuttaan. Mulla olisi joku ongelma sen itse homouden kanssa, mutta kun kyse ei ole siitä. Mä oon täysin avoimesti lesbo, mä oon täysin avoimesti niin kuin NS-transihminen. Mä en ole ikinä hävennyt mun lesboutta yhtään mitenkään, vaan kysymys on sellaisista niin kuin yleisistä maailmankuvallisista eroista. Ja niin kuin siis edellisessäkin striimissä, kun käytiin läpi sitä Priden ohjelmaa, niin siis siellä yli korostuu semmoinen vasemmistolaisten tapa ajatella asioista. Ja silloin, kun sä et ole itse vasemmistolainen, niin Pridessa ei ole sulle mitään, vaikka sä olisit kuinka homo tai trans. Eli niin kuin myös ei-vasemmistolaiset homot jää Pridesta ulkopuolelle. Et siis ei mulla ole mitään asiaa sinne, koska mä en ole vasemmistolainen, koska se on vasemmistolaisten tapahtuma. Ja se on tällainen niin kuin itse homona oikeasti tosi turhauttavaa ja ärsyttävää ja raivostuttavaa. Ja
Eli siis se vääntö, mikä tähän Prideen liittyy, niin ei liity homouteen itseensä, vaan semmoisiin yleisiin näkökulmiin. Koska nämä vasemmistotyypit elää yleisesti niin täysin erilaisessa todellisuudessa kuin missä mä itse elän. Ja se on tosi rasittavaa. Koska tämä Pride on niinku virallisesti, tiedätkö, ihmiset, tai semmoisten niinku tavan ihmisten silmissä niinku the homous. Eli niinku Pride on yhtä kuin homous. Mitä se ei ole, vaan Pride on yhtä kuin vasemmisto. Ja tämä näkyy, tiedätkö, kun mä vaikka itse tuon mun omia näkökulmia esiin, niin ihmiset on ihan ihmeessä, että miten sä voit olla homo ja tota mieltä. No kun voin, koska mä en ole vasemmistolainen. Siis homo voi olla myös olematta vasemmistolainen. Ja se on se syy, että minkä takia mä nyt niin kun jauhan tästä asiasta vuodesta toiseen, on se, että mulla on oma lehmä ojassa tässä. Eli mä haluan antaa homoista ja transihmisistä toisenlaista representaatiota julkisuudessa. Koska tämä Pride niin voimakkaasti assosioi homot nimenomaan vasemmistolaisuuteen. Ja mainitsen vielä siitä, että tosiaan kaikki sellaiset asiat, jotka on milloinkin in vasemmistossa, niin ne näkyy suoraan Pridessa. Esimerkiksi tänä vuonna on se Palestiina. Ja kun mä etsin tämän vuoden Pridesta noita videokoosteita YouTubesta, niin mulle sattui tulemaan feedissä vastaan semmoinen video, joka oli vuoden 2014 Pride-marssilta. Ja mä sitten rupesin ihan huvikseen katsoa sitä, että hei, katsotaan huvikseen, että miltä näytti vuonna 2014, niin siellä taas liehu anarkistiliput. Eli semmoiset punamusta liput. Ja niitä oli oikeasti paljon. Et mä nyt en muista, että mikä oli pinnalla just vuonna 2014, mutta että anarkistiliput liehui silloin. Ja toi mun tyttöystävä, eli Kiisu, niin katteli mun kanssa näitä kuvia, ja hän totesi, että mä en enää kehtaa sanoa olevani homo, niin kuin noissa julkisissa tilanteissa, tai siis lesbo. Ja se syy on se, että koska hän ei halua assosioitua ihmisten mielessä tähän, niin kuin, tähän vasemmistolaiseen, tähän meininkiin. Eli niin kuin, kiitos vassarit, olette saaneet homot takaisin kaappiin. Ja mulla on itse asiassa sama juttu, että siis mä en halua olla jatkuvasti selittämässä ihmisillä, että ei, en tue polyamoriaa, ei, en tue sitä, ei, en niin kuin halua marssia puolialasti jossain nahkareleissä, ei, prostituutiota ei pitäisi normalisoida. Niin kuin, tiedättekö, niin kuin, ihmiset välittömästi luulee, että sä oot jotakin mieltä asioista vain sen takia, koska sä sanot, että sä oot homo, koska se assosiaatio tulee täältä Pridesta. Ja se on tosi turhauttavaa, tällä itse homona. Et, niin kuin, tervetuloa mun elämään. Voisitteko kuunnella, mitä niin kuin, mulla on sanottavana? Tämä siis nyt niin kuin vassareille tällainen viestin. Mut anyway, mä luen nyt teidän kommentteja. Joku sanoo, että nimenomaan kaikki yhdistävät homot ja muut seksuaalivähemmistöt tuollaisiin alasti kekkuloiviin tyyppeihin. Kyllä. Millä tavalla Priden ohjelmassa ylikorostuu vasemmistolaisuus? Oletko ikinä lukenut sitä ohjelmaa? Katoitko edellistä striimiä? Siis se on... Okei, mä en nyt tässä rupea selittää tuota asiaa. Muuten kuin mä kohta palaan siihen Priden ohjelmaan. Mutta katso niitä edellisiä striimejä, jos toi on oikeasti sulla epäselvää. Joku sanoo, olen kerran ollut työn puolesta Pridessa. Se oli aikamoinen yllätys. Sitä ennen olin luullut, että se on mukava kävely kaupungin läpi. Sen jälkeen en enää halua Prideen edes työn puolesta. Mitä siellä tapahtui sitten? Vai niin kuin, tuliko sulle yllärinä se, että se on tollainen niin kuin vasemmistomielenosoitus tai jotain? Voin 100% yhtyä noihin mielipiteisiin, sanoo yksi henkilö, jonka muistelen olevan lesbo. Fetissithän ei ole ongelma, mutta ne vaan ei liity Prideen mitenkään. Puhumattakaan siitä, että niitä esitellään lasten edessä. Joo, eli niin kuin edellisessä striimissä tosiaan puhuttiin tosi paljon siitä, että fetissit itsessään on ihan ok, mutta älkää tuoko niitä tuolla tavalla julkiselle paikalle tällaisen tapahtuman yhteyteen, jota mainostetaan koko perheen ihmisoikeustapahtumana. Joku toinen sanoo, että kuvitelkaa tilanne, jossa joku herää omaan homoseksuaalisuuteen, mutta vastustaa gender-ideologiaa. Mistä hän löytäisi oman yhteisön? Ei mistään. Kyllä, juuri näin. Ei, meille ei ole mitään paikkaa, ihan oikeasti ei ole. Ja se on
se on niinku, se on ihan täysin hanurista. Toinen kommentoi, se on muuten tosi, että ihmisillä on mielikuva, että valtaosa homoista on vasemmistolaisia ja on outoa, jos et ole. Niinpä. Ja sitten mä joudun ihan erikseen selittää sitä, että miten sä voit olla homo ja et vassari. Sillai, tämän ei pitäisi olla epäselvää. Eli niin kun, tää Pridessahan mulla ei sillai olisi ongelmaa, jos meillä olisi myös muita niin kuin homotapahtumia olemassa. Eli niin kuin jos vaikka Helsingissä olisi vuoden aikana useita erilaisia homotapahtumia tai homomarsseja, jotka olisi kaikki keskenään erilaisia, niin silloin mulla ei olisi tämän vassarimarssin kanssa ongelmaa. Mutta kun niitä vaihtoehtoisia homotapahtumia ei ole olemassa. Eli niin kuin, jos olisi hyvin paljon erilaisia tämmöisiä homotapahtumia, niin silloin kaikille ihmisille olisi selvää, että okei, tuolla menee nyt ne vassarihomot, okei, tuolla menee nyt noi homot, okei, tuolla menee nyt noi homot. Eli se olisi niin kuin selvää ihmisille, että me ei olla kaikki samanlaisia tai samaa mieltä asioista. Mutta kun niitä vaihtoehtoisia ei ole olemassa. Ja se on se ongelma tässä nyt mulla. Se on myös ei-vasemmistolaisena homona ärsyttävää, että esimerkiksi mut sitten yhdistetään voke-ideologiaan ihan vaan mun kumppanin sukupuolen takia. Tämä näkyy ihan esim. Työpaikan kahvihuonekeskusteluissa. Jep. Sitten täällä kommentoidaan niitä Priden naisten bileitä, jotka tosiaan eivät ole naisten bileet, koska siellä nainen määritellään sun niin kuin identiteetin tai fiiliksen kautta. Eli se ei tarkoita biologista sukupuolta. Eli naisten bileet eivät ole naisten bileet Pridessa, vaan kaikkien bileet. Joku sanoo, että enemmistö Pride-juhlijoista vaikuttaa heteroilta, jotka on mennyt sinne, koska se mahdollistaa julkipervoilun. Mä en itse asiassa tiedä, että kuinka moni niistä NS-pervoilijoista on heteroita, mutta kyllä siellä heteroita on ihan sikana niin kuin mukana marssimassa. Joku kommentoi, että tämä Pride-säätö ja kaikki ideologia sekoilu sai mut käytännössä vihaamaan vasemmistoa. Oot sä ollut aikaisemmin vassari tai jotain? Täällä joku sanoo, että kaikki homot ei todellakaan käyttäydy tällä tavalla. He pilaavat kaiken sen, mitä saatiin aikaan. Kyllä. Koska siis homojen ihmisoikeudet tai homojen ylipäätään oikeudet, niin ei ole mikään itsestäänselvyys. Vaan tämä on ihan oikeasti siis aivan historiallinen maailman aika, että me ollaan saatu aikaan niin laaja hyväksyntä niin homoille. Tämä on aivan siis niin kuin oikeasti saavutus, että tämä on saatu. Mutta nyt nämä ihmiset tuolla Pridessa ja noi, jotka hyökkää uskisten kimppuun väkivaltaisesti, niin nämä siis, mä oon vuosia ollut huolissani siitä, että tämän tyyppiset ihmiset niin tekee hallaa niin homojen hyväksymiselle. Ja siitä itse asiassa Pridessa puhuttiin siellä ohjelmassa tänä vuonna, koska mä tosiaan menin Prideen niin kuin katsomaan sitä ohjelmaa. Mä tuntikausia katoin niitä paneelikeskusteluita. Ja siellä jatkuvasti nostettiin esille sitä, että kuulemma homoihin kohdistuva toi syrjintä ja kaikki tämmöinen niin on kasvanut. Ja mä en ole yhtään yllättynyt siitä, kun meininki on tämä, mitä on. Koska ihmiset tosiaan suoraan assosioi homot tuollaiseen käytökseen, mikä ei olisi hyväksyttyä myöskään heterolta. Eli niin kuin homot, nämä ihmiset täällä Pridessa suoraan rikkoo sellaisen niin kuin tavallisten ihmisten käyttäytymissääntöjä. Ja silloin kun jonkun ihmisen käyttäytymistä kritisoidaan, niin se tulkitaan, että toi on homofobiaa, vaikka kyse ei ole oikeasti siitä. Eli mä sanoin tämän myös edellisessä striimissä, mutta sanon uudestaan. Eli koska tämä Pride on niin profiloitunut tietyllä tavalla, niin se Priden yleinen meininki suoraan assosioituu homoihin ihmisinä. Ja sitä kautta ihmisillä on mennyt sekaisin, että mikä on sitä vasemmistoideologiaa ja mikä on homoutta. Eli kumpi on kumpaa. Ja mulla on ongelma tämän asian kanssa, koska sen pitäisi olla täysin selvää, että ne on kaksi erillistä asiaa.
Ja tämä tosiaan tämmöinen oikeasti ikäviin asioihin assosioituminen, niin se tekee niinku hallaa homojen oikeuksille, koska ihmiset alkaa vastustaa homoja. Ja itse asiassa mulla on nyt kerättynä tosi paljon materiaalia Priden vastustuksesta tältä vuodelta, mutta siitä tulee erillinen striimi. Ja tästä syystä mä nyt ylikorostan täällä mun kanavalla tätä, koska mä tiedän, että mun katsojissa on myös uskiksia, konservatiiveja ja mitä tahansa porukkaa, niin mä haluan niin kuin oikeasti niin kuin vääntää teille rautalangasta nyt nämä jutut. Että älkää assosioiko tätä tämmöistä vasemmistosirkusta niin homoihin ihmisinä, koska ne on kaksi eri asiaa. Ja mä toistan tätä niin kauan, että tämä menee teille perille. Joku kommentoi, että se on kyllä hullu sillisalaatti se Pride nyt. Kaikkea voke kitinää periaatteessa niputettu yksi yhteen. Joo. Ystäväni, joka on saanut muslimikasvatuksen, on homoja vastaan. Itse olen bi ja jutellut asiasta hänen kanssaan. Hän jakoi tänään juuri tuollaista fetissikamaa Pridesta. Yritä siinä sitten selittää. Jep. Sitten täällä jengi kommentoi nyt noita uskovaisporukkaa. Eli se on siis tosiaan totta, että uskovaisilla on erilaisia ryhmittymiä, jotka voi olla keskenään hyvinkin erimielisiä asioista. On olemassa sellaisia uskiksia, jotka ihan täysillä tukee homoja. On olemassa uskiksia, jotka tukee osaa homoista ja osaa ei, riippuen siitä, että miten ne ihmiset käyttäytyy. Että käyttäytyykö he niin kuin homot heidän mielestään hyvin vaiko ei, niin sitten se käytös ratkaisee, että hyväksytäänkö vai ei. Ja sitten on olemassa sellaisia uskiksia, jotka aivan ehdottomasti vastustaa niin kuin homoutta jo pelkästään niin kuin ajatuksena tai konseptina. Ja niille uskiksille ei ole mitään merkitystä sillä, että miten homot käyttäytyy. Että käyttäytyykö ne hyvin vai huonosti. Et koska se homous itsessään on jo tuomittavaa heidän mielestään. Eli niin kuin kirkko ja uskovaiset ei missään tapauksessa ole yhtenäinen porukka. Ja on myös niitä erillisiä ryhmittymiä. Joo, tuossa joku tosiaan kommentoi tuossa aikaisemmin sitä yhtä semmoista nahkapride-lippua, jossa oli semmoinen outo symboli, jota mä en tunnistanut. Ja hän sanoi, että se oli joku dom-lippusymboli. Nyt mut meni ohi, että tarkoittiko se tosiaan niin kuin fetissimielessä dominoivuutta se dom, mutta hän jatkaa. Aika härskiä hommaa, kun tietää, miten pitkälle BDSM-leikit joillain menee ja näitä juttuja esitetään lasten keskellä seksiasuissa. Joo, eli niin kuin BDSM tarkoittaa siis tällaisia fetissityyppejä. Ja jotkut niistä ihmisistä on oikeasti todella, todella syvällä niissä niiden fetisseissä. Ja joillakin ihmisillä ne fetissit voi olla aika hurjia. Ja nyt että tämä fetissiporukka on tosiaan tällaisessa niin kuin koko perheen tapahtumassa ihan avoimesti siellä mukana. Ja kukaan ei puutu heidän osallisuuteen siellä tapahtumassa. Eli tämä on se mun ongelma tämän asian kanssa, on se, että heidän tekemisiin ei puututa. Että tämä on niin kuin täysin normaalia nykyään Pridessa, että sinne menee jengi jossain siis ihan siis niin kuin ekstremeissä fetissireleissä. Ja sitten siellä on jotain pikkulapsia. Niin kuin, että miten näiden ihmisten mielissä tässä ei, niin kuin ei ole ongelmaa? Ja mä en niin kuin... Palestiina on vasemmiston asia ja Pride-vokellus on vasemmiston asia, siksi ne yhdistetään. Juu. Palestiina on syrjäyttämässä voken, joku sanoo. Joo, siltä vähän näyttää. Et nyt niinku Palestiina on hoteinta hottia ja kaikki muu jää vähän niinku se varjoon, mikä on niinku tosi erikoista oikeasti. Joo, mä hyppään taas nyt loppuun täällä kommenteissa. Aha, Kiisu on täällä nyt aika paljon moderoinut. Tosi paljon kommentteja, pieni hetki. Mua vähän hävettää olla vasemmistolainen, joku sanoo. Et ole kuule ainoa, joka on sanonut noin. Mä tunnen porukkaa, jotka...
niin kuin kokee olevansa aika vasemmalla, mutta he ei missään tapauksessa hyväksy tota niin kuin nykyvasemmiston monia juttuja. Ja he on kans niin kuin, että on sanonut kans ihan suoraan, että heitä hävettää. Heitä hävettää, että keitä kaikkia poliitikkoja he on äänestänyt joskus ennen. Ja osa heistä kokee, että niin kuin vasemmistopuolueita ei vaan nykyään voi äänestää kerta kaikkiaan, vaikka he itse kokee, että he on niin kuin vasemmistoa. Eli niin kuin jotkut vasemmistolaiset, niin heillä on niin kuin iso kriisi tämän asian kanssa. Mutta he silti niin kuin kokee, että he on kuitenkin sitten vasemmistolaisia, vaikka he ei hyväksykään tätä meininkiä. Mulla on sama juttu. Aina kun sanon seksuaalisuudestani, niin minusta oletetaan myös samaa. Eli nämä samaa kuin tästä vasemmista porukasta. Se on erittäin vaivaannuttavaa aina kertoa juurikin nuo. Jep. Perussuomalaisena homona ei ole mitään asiaa mihinkään prideihin tai setan tapahtumaan. Kyllä. Myöskään mulla ei ole mitään asiaa mihinkään prideihin. Eikä siellä siis oikeasti ole mulle mitään ohjelmaa, koska kaikki on sitä vasemmistolaista höttöä. Ja mä en halua kuunnella sitä. Mäkään en ole nykyvasemmistoa ollenkaan, vaikka muuten varmasti aika vasemmistoliberaaliakselilla liikunkin siellä päin, mutta silti tuntuu, että olen poliittisesti koditon. Jep. Tosi paljon olen tosiaan noissa yksityisissä chattiryhmissä kuunnellut ihmisten puhetta just tuosta aiheesta, että kun nykyvasemmisto on vaan niin hullu, että niin kuin edes vassarina ei voi enää niin kuin äänestää vassaripuolueita. Eihän Pridessa muuta olekaan kuin vihervasemmisto ja fetissit nykyään. Jep. Itse enemmän vasemmistolaisena ja ei-heterona koen, ettei Pride ole minua varten, koska olen vasemmistolaisuudestani huolimatta melko konservatiivinen. Juu. Ja siis sellainen perusvasemmistolaisuushan, jos mietitään nyt sitä niin kuin ihan alkuperäistä, niin kyllä se aika konservatiivista oli. Että tämä on tämmöinen hyvin erikoinen vasemmiston muoto, joka on niin kuin nykyään kaapannut tämän koko Pride-liikkeen ja myös koko vasemmiston, by the way. Ihan jo vasemmalle päin kääntyvänä perusheterona ärsyttää, kun tulen yhdistetyksi tähän pellejengiin. Jep, että niin kuin jo heterotkin niin kuin saa hallaa tästä. Juurihan esim. Kokoomus osallistui Prideen, joku sanoo. Viime vuonna kokoomus bännättiin sieltä kokonaan. Ja tänä vuonna oli sit vähän skismaa asiasta. Ja kokoomus ei ole itse asiassa monien Pride-marssioiden mielestä tervetullut Prideen. Koska mä näytän teille yhden kuvan. Eli niin kuin kokoomuksen osallistuminen Pridelle ei ole ongelmatonta, vaikka on olemassa kokoomuslaisia, jotka itse sinne haluaisivat, niin näillä muilla on sitten ongelma sen kanssa, että kokoomus on siellä läsnä. Tämä kuva on Ilta-Sanomien Pride-koosteesta. Mä zoomaan, mitä noiden tyyppien kyltis lukee. Tässä on kaksi tällaista muidua, jotka oli Pridessa tällaisen kyltin kanssa. Ja siinä lukee kokoomus vittuun Prideilta. Ja mä tosiaan olin katsomassa Priden paneeliohjelmaa. Mä katsoin useita tunteja Priden semmoista keskusteluohjelmaa ihan siellä liveenä paikan päällä. Niin kyllä siellä tuli hyvin selväksi, tiedättekö, ihan niin kuin pelkästään niiden panelistien puheista ja sellaisesta läpändeeroksesta ja heitoista, että heillä on ongelma kokoomuksen kanssa. Mutta tästä enemmän sitten, kun mä teen videoita, niin kuin videokoosteita siitä, että mistä siellä puhuttiin siellä paneeleissa. Kokoomusopiskelijat tai joku kokoomusnuoret tai jotain, ne taisi olla ihan virallisesti tänä vuonna Pridessa, mutta mä en nyt muista, että hyväksyttiinkö kokoomus tänä vuonna virallisesti. Joku kokoomusnuoret tai kokoomusopiskelijat siellä kyllä oli ollut. Ja siis kokoomushan on niin kuin puolueena vähän jakaantunut näissä tämmöisissä asioissa. Et mä tiedän, että siellä on olemassa Sanni Siipi, joka ei missään tapauksessa hyväksy tätä Pridea. Mutta sitten on niitä kanssa, jotka on ihan kympillä siellä messissä. Eli niin kuin kokoomus ei ole yhtenäinen.
näissä asioissa, mutta koska Pride on vasemmistolainen tapahtuma, niin ne ei hyväksy kokoomusta jo ihan muista kuin näistä homoasioihin liittyen, koska kokoomus ei ole vasemmistolainen puolue. Eli tässä tulee nyt, huomatkaa, tämmöinen laajempi politiikka, niin kuin vastakkainasettelu tai semmoinen niin kuin riitely nyt mukaan tähän. Koska Pride on vasemmistolainen tapahtuma. Siellä olevilla ihmisillä on ongelma tällaisten niin kutsuttujen poliittisten vastustajien kanssa. Joku kommentoi, että niin sanotut tabuaiheet on syystäkin tabuja, niin siinä ei ole mitään rohkeaa mennä niitä rajoja rikkomaan vain siksi, että on homo. Joo, että tämä, että niinku homous yhdistetään semmoiseen yleiseen rajojen rikkomiseen, niin mä en hyväksy sitä. Koska niinku, ei meidän tarvii, mulla ei ole mitään tarvetta rikkoa rajoja yhtään se enempää kuin mun tarvii. Siis jotain rajojahan mä aina väkisinkin rikon olemalla homo. Huomatkaa, että homous itsessään on jo niinku rajojen rikkomista, vaikka mä en tekisi mitään muuta kuin olisi yhdessä naisen kanssa. Niin jo se on joillekin ihmisille liikaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että jotta mä voin olla homo, niin mun pitäisi rikkoa kaikkia muitakin mahdollisia rajoja. Ei tarvitse, eikä pidä. Eikä mulla ole siihen mitään tarvetta edes. Ja tämä on nyt taas sellainen, että ihmiset ei ymmärrä, niin kuin mistä mä puhun, kun mä sanon näin. Sillä, että... Turhauttaa myös, että ihmiset keskittyy oikeassa olemiseen ja uhriutumiseen kuin toisen ihmisen kuuntelemiseen ja faktojen selvittämiseen. Jep. Ei ole koskaan tullut mieleen osallistua Prideen, vaikka on bi. Juuri koska olen aina vierastanut vahvaa vasemmistolaisuutta, olen kokenut, etten vaan osaisi hengata sellaisten ihmisten kanssa. Joo, mullakaan ei ole yhtään mitään yhteistä sellaisen niin kuin keskiverron Pride-hengaajan kanssa. Meidän niin kuin semmoinen yleinen maailmankuva, siis ihan tämän niin kuin homoasian ulkopuolella jo meidän maailmankuva on niin erilainen, että meillä ei ole mitään keskusteluyhteyttä toisiimme oikeasti. Joku kommentoi, että mikä toisaalta estää ei-vassarihomoja perustamasta tuollaista omaa tapahtumaa, jos kysyntää ja osallistujia on riittävästi. Se on kuule hyvä kysymys. Mä oon tätä siis miettinyt jo iät ja ajat, että miksi ne ei tee niin. Mikä hitto siinä on, että ei voida perustaa sellaista omaa pridea tai jotain muuta vastaavaa tapahtumaa? Mä en ymmärrä. Mutta ulkomaillahan ja itse asiassa Suomessakin on jo perustettu uusia homojärjestöjä. Et niin kun on olemassa homoja, jotka on irtaantunut tästä niin kun mainstream pride-hommasta. Mutta ne on niin kun aika pieniä ollut. Ja mä en ihan ymmärrä, että miksi. Mutta toisaalta mä ymmärrän sitten taas siltä kannalta, koska sellaiset homot, jotka vaan, tiedättekö, elää elämäänsä normaalisti, niin ei niillä ole mitään tarvetta edes pistää tällaista niin kun omaa tapahtumaa pystyyn. Esimerkiksi niin kun mä en oikeastaan edes haluaisi tuoda tätä homoasiaa esiin, mutta mun on pakko tässä nykyisessä ilmapiirissä. Siis mä voisin ihan hyvin elää ilman mitään prideja, oikeasti. Tässä niin kun, koska meidän nykyinen maailma ihan oikeasti on siis tosi salliva homoja kohtaan täällä länsimaissa. Niin kun, mun mielestä siis pride oltaisi voitu melkeinpä lakkauttaa tarpeettomana, siis jo vuosikausia sitten. Ja se olisi ollut mulle fine. Koska sen alkuperäisen Priden idea oli se, että homot sais vaan olla niin kuin kaikki muutkin ihmiset. Ja se toteutui, se tavoite. Eli niin kuin, mulle olisi fine, jos mitään Pridea ei olisi, mutta koska tämä ilmapiiri on nyt mitä on, niin mun on pakko tulla tänne nyt sitten puhumaan tästä asiasta. Persuissa tuntuu olevan kyllä homoja aika paljon. On siellä jonkun verran. En tosin tiedä, että kuinka paljon oikeastaan. Mutta kokoomuksessa on homoja tosi paljon. Eli tuommoinen, että kun kokoomus halutaan vittuun prideilta, niin kyllä siinä niin kuin näpäytetään myös niitä kokoomuslaisia homoja. Että tässä tulee niin kuin hyvin selväksi se, että jos sä et edusta tätä näiden vasemmistolaista maailmankuvaa, niin sä et ole tervetullut Prideen, vaikka olisit kuinka homo. Ja se niin kuin koskee myös minua. Minä en ole tervetullut Prideen, mä tiedän sen.
Joku kommentoi, että menen ensi vuoden Pride-marssin varrelle, mutta sopivan matkan päähän seisomaan kyltin kanssa, jossa lukee, tuolla menee nyt noi vassarihomot. Nyt on ihan sikana kommentteja. Mä luulen, että mun täytyy skipata nyt ja mennä seuraavaan asiaan. Täällä muutkin komppaa noista ei-vasemmistolaisten homojen tapahtumasta, että mulla ei olisi mitään syytä perustaa sellaista tapahtumaa. Juu, eli me ollaan täysin tyytyväisiä siihen, että Pridea ei ole. Tai sen perusteella, mitä mä oon niin puhunut tästä asiasta privaatisti eri ihmisten kanssa, niin siis sellaiset NS-tavalliset homot, siis sellaiset, jotka ei ole tällaisia äärimmäisiä vassareita, niin ei he halua ylikorostaa tätä asiaa. Jotenka tästä syystä meillä ei ole sitä sellaista niin kuin vastatapahtumaa. Mutta me aletaan nyt tässä nykyisessä poliittisessa tilanteessa tarvitsemaan sellainen, koska tosiaan on paljon homoja, jotka kokee olevansa täysin yksin, koska heillä tosiaan ei ole mitään omaa paikkaa, minne mennä. Ja se alkaa nyt olla ongelma, ja se näkyy oikeasti tuolla, kun seuraa vaikka jotain nettikeskusteluita, semmoisia anonyymejä nettikeskusteluita, missä ihmiset niin kuin menee vaan avautumaan, miltä heistä tuntuu ja näin päin pois, niin kyllä siellä ylikorostuu semmoinen, että sellaiset homot, jotka ei ole vassareita, niin ihan oikeasti kokee olevansa todella yksin, koska Pride on niin vassari. Eli tästä syystä meillä alkaa olla jo oikeasti tarve ei-vasemmistolaiselle homotapahtumalle. Ja se on ihan vaan tämän nykyisen poliittisen, tosi kärjistyneen niin kuin ilmapiirisyytä. Hei, kuka täällä, onko täällä joku kommentti? Venatkaa sekka. Mä koitan saada selvää, että oliko joku superchat? Ilves sanoo, että kiitos Sametti. Kiitos hei sun superchatista, Ilves. Kiitos teidän tuesta. Mä en ole kauheasti muuten noita superchatteja viime aikoina mainostanut täällä, mutta mistä mä nyt voin painaa? Mutta että tätä kanavaa voi tukea ostamalla superchatin. Ja kaikki sellaiset superchat-kommentit mä aina luen täällä. Et mä saatan aika paljon skippailla näitä kommentteja näissä striimeissä, koska näitä saattaa tulla niin paljon, mutta superchatit luetaan aina. Täällä kanssa joku kommentoi, että tommoset epävasemmistolaiset homot eivät tee poliittista agendaa homoudestaan, joten siksi heillä ei ole tapahtumaa. Siihen ei ole poliittista sisältöä. Kyllä, juuri näin. Mutta tässä kohtaa tosiaan toistan sen, että koska tämä on niin tulehtunut tämä ilmapiiri, niin meillä alkaa olla tarvetta niin tämmöiselle niin kuin poliittisesti neutraalille homotapahtumalle. Mä oon oikeasti aika huolissani niin nuorista homoista, koska toi Pride, vaikka niin kuin sateenkaariliike on niin kauhea, niin kuin tosi monista muistakin syistä, mutta ei nyt mennä tässä striimissä siihen, ettei tästä tule nyt liian pitkään. Sitten superchatti yhdeltä klubilaiselta, hän sanoo, että muistakaa, jos olette klubilaisia, niin saatte kerran kuussa ilmaisen superchatin. Olen itse unohtanut tämän myös. Juu, pitää paikkansa. Kaikki klubilaiset saa ilmaisia superchatteja sillä säännöllisin väliajoin. Nyt täällä jengi lähti miettimään kaikkia näitä outoja juttuja, jotka on viime aikoina ollut Pridessa, niin kuin tämä Therian. Therian on siis ihmiset, jotka ajattelee, että he on jotenkin eläimiä. Siis niin kuin, okei, mä en nyt lähde selittämään sitä asiaa, mutta siis he on semmoisia vähän niin kuin eläinihmisiä. Siis siinä mielessä, että he kokee, että he on eläimiä. Niin kuin siis muuta kuin ihmiseläimiä. Et nyt täällä puhutaan semmoisesta naisesta, joka on mielestään karhu, ja hän oli siis mediassa vähän aikaa sitten. Niin jengi täällä miettii, että miten nämä tällaiset ihmejutut niin kuin liittyy tähän Prideen, ja joku kommentoi, että kaikki liittyy Prideen. Joo, että niin kuin tässä striimissäkin olen osoittanut, niin kaikki asiat liittyy Prideen. Eli se ei ole homotapahtuma. Please ymmärtäkää nyt, että se ei ole homotapahtuma. Ja itse asiassa mulla on kokemusta Therianeista.
Ehkä siitä voisin tehdä videon. Sanokaa, jos haluatte Terian videon. Mä oon tosiaan tuntenut Terian ja ihan IRL joskus vuosia sitten, ennen kuin siitä tuli tämmöinen Pride-identiteetti, että Terian ei ole uusi juttu. Okei, aletaan lopettelemaan. Mutta ennen kuin lopetetaan, niin mä sanon teille hyvin, hyvin, hyvin nopean tiivistyksen siitä, että mitä mulla jäi käteen siitä, kun mä osallistuin Priden viralliseen ohjelmaan. Ja kuuntelin tosiaan paneelikeskusteluja monta tuntia. Jengi täällä nyt komppaa, että joo, Terian video, halutaan Terian video. Okei, mä koitan saada sen sellaisen aikaiseksi järkevässä ajassa. Mutta tosiaan mun Pride-ohjelmakokemuksista tulee videoita ihan erikseen. Et mulla on siis tosiaan tosi paljon sanottavaa ja analysoitavaa siitä, että mitä mä siellä näin. Jotenka tässä mä sanon nyt vaan hyvin lyhyesti. Ja se, mitä siitä jäi käteen, oli se, että nämä ihmiset, täällä niin kuin Pridessa olevat ihmiset ja myös sen Priden järjestäjät ja kaikki nämä Priden tukijat, on täysin beyond. Ja mitä mä sillä tarkoitan on se, että he elää niin eri todellisuudessa kuin minä tai me, että meillä ei kerta kaikkiaan ole heihin yhtään mitään keskusteluyhteyttä. Ja se oli mulla aika järkyttävää huomata. Mä olin niin kuin oikeasti aika järkyttynyt ja myös tosi surullinen siellä, kun mä osallistuin sinne Priden ohjelmaan. Ja se tuli hyvin konkreettisesti selväksi se, että nämä tyypit, niin kuin ne ei elä samassa todellisuudessa meidän kanssa. Ja he on niin syvällä siinä heidän omassa maailmankuvassa, että niin kuin heihin ei saa mitään otetta. Ja se oli aika järkyttävää huomata, että jos olet ikinä seurannut vaikka somessa keskusteluita liittyen näihin tällaisiin sateenkaari- tai pride- tai gender-ideologia-asioihin, niin olet nähnyt varmastikin sellaista aivan siis kummallista semmoista älämölöä, että ihmiset tuntuu, että ne on ihan jossain psykooseissa. Ja jos olet katsonut mun aikaisempia pride-striimejä tai niitä Pride-identiteettistriimejä, jotka on linkattuna description boxissa, jos et ole katsonut mun aikaisempia striimejä, niin voit katsoa ne linkeistä, jotka on description boxissa, niin meille näyttäytyy, että nämä ihmiset on aivan jossain psykoosissa suorastaan, ja se näkyy somekeskusteluissa, että minkälaisia pointteja ihmiset heittää ja miten he reagoivat mihinkin asiaan, ja tuntuu siltä, että tämä maailman tulee ihan hulluksi, että nämä ihmiset on ihan hulluja, ja sitten sä rupeat miettimään sillä lailla, että onko nämä kaikki jotain trolleja vai mitä tämä on. Mutta kun mä menin ihan IRL-livenä katsomaan niitä paneeleita, niin ne ihmiset puhuu siellä ihan samoja asioita, mitä somessa möyhötään. Ja se oli siis ihan surrealistinen fiilis suorastaan. Sillä lailla, että mä istun tässä IRL, Priden virallisessa ohjelmassa, kuuntelemassa, kun nämä ihmiset tässä ihan IRL omalla naamallaan minun edessäni puhuu näitä samoja hulluja juttuja, mitä mä oon vuosia lukenut somesta. Niin se oli jotenkin sillä, että se jotenkin ihan konkretisoitui mulle, että miten oikeasti saavuttamattomissa nämä ihmiset on. Että miten syvä se on se niiden se todellisuustajun kuilu, niin kuin minun todellisuuden tajuun verrattuna. Ja se oli jotenkin ihan järkyttävää mulle huomata, vaikka siis totta kai kaikki asiat, mitä ne sano, niin mä oon kuullut jo moneen kertaan. Eli ne ei sanonut hirveästi mitään uutta. Mä tiesin jo kaikki ne asiat, mitä ne sanoo. Mutta jotenkin se tilanne, se, että IRL kuuntelen, kun ihmiset ihan vakavalla naamalla puhuu niitä juttuja, niin se oli jotenkin siis ihan surrealistinen kokemus. Ja jos mä heitän jotain esimerkkejä, siis ihan vain pari esimerkkiä, että mitä ne sanoo. Esimerkiksi puhuttiin sukupuolikäsityksestä, niin nämä ihmiset oli sitä mieltä, että niin kuin semmoinen NS-biologinen sukupuolikäsitys on 70 vuotta vanhaa tietoa. Eli se tosiaan on niin kuin, olette varmasti nähnyt, että nämä ihmiset sanoo, että niin kuin semmoinen NS-binäärinen sukupuolikäsitys, eli kun ajatellaan, että sukupuolia on vain nainen ja mies, niin he sanoo nämä ihmiset, että tämä on vanhentunut käsitys. Niin ilmeisesti tämä on se, mitä he tarkoittaa sillä vanhentuneella käsityksellä, että heidän mielestään tämä on 70 vuotta vanhaa tietoa. Ja mua jäi nyt oikeasti kiinnostamaan, että mistä ihmestä hän on saanut tällaisen idiksen. Että niin kuin, mihin tämä perustuu, että tämä on niin kuin näinkin spesifisti kuin 70 vuotta vanhaa tietoa.
ja että nykyään tiedämme paremmin, että tiede on kehittynyt. Ja nyt ne ihmiset, jotka on sitä mieltä, että on vain kaksi sukupuolta, niin he ei nyt suostu hyväksymään uutta tutkimustietoa. Että niin kuin, mistä nämä on voinut saada tällaisen idiksen päähänsä? Että niin kuin jotenkin ihan absurdia. Ja sitten tasa-arvovaltuutettu. Yhdessä Badenlissa oli läsnä itse tasa-arvovaltuutettu, ja hän sanoi, että tämän NS-binäärisen sukupuolikäsityksen kannattajat, niin heidän käsitykset eivät perustu todellisuuteen. Nämä on sen tasa-arvovaltuutetun omat sanansa. Tämä sukupuolikäsitys ei perustu todellisuuteen. Ja sitten oli ihan hirveästi kaikkea möyhäämistä tästä NS-antigenderistä. Ja tämä antigender on nyt tullut näille ihmisille isoksi teemaksi tänä vuonna tässä Pridessa. Se on nyt jatkuvasti toistunut myös tuolla somessa, että nimenomaan tästä niinku antigenderistä jauhetaan nyt tosi paljon. Ja myöskin tämän Priden aikana niin naisjärjestöjen keskusliitto ja sitten joku muu alue, jota mä en nyt muista, että mikä porukka se oli, niin ne on nyt perustanut ihan virallisesti tämmöistä niin kuin antigender-aatetta vastustavan verkoston. Siitä lisää niissä mun videoissa. Mutta tämä on nyt tämmöinen iso teema ja tämmöinen projekti näillä tällä hetkellä, että vastustetaan tätä tämmöistä niin sanottua antigenderiä. Ja mikä on antigender? Niin alun perin antigender on viitannut tämmöiseen uskonnolliseen porukkaan. Eli siis on ihan oikeasti olemassa sellaisia järjestöjä ja ryhmittymiä, jotka vastustaa paitsi homojen oikeuksia, niin myös tämmöisiä NS-naisten lisääntymisoikeuksia. Eli kyse on näistä abortin vastustajista. Sama ihmisryhmä, joka vastustaa aborttia, niin vastustaa myös homoja. Eli antigender alun perin viittaa tällaiseen porukkaan. Mutta nyt nämä sateenkaariporukka on laajentanut heidän määritelmää siitä, että mitä on antigender. Ja he piti siellä ihan erikseen sen paneelin, jossa he kävi läpi sitä, että mitä tähän antigenderiin nykyään kuuluu. Eli mä en nyt mene tässä siihen sen tarkemmin, koska tästä tulee kokonaan uusi video, mutta sen perusteella, mitä mä kuulin, niin heidän mielestään esimerkiksi minä olen nyt antigender, vaikka mä olen itse homo. Ja se oli ihan surrealistinen se luento. Ja sitten siellä paneelien semmoisessa yleisessä ilmapiirissä näkyy hyvin selvästi, että nyt ollaan selvästi vassarien tilaisuudessa. Ja siellä oli tosi paljon kaikkea sellaista kokoomus- ja konservatiiviläppää ja kaikkea niin kuin piikittelyjä, jotka kohdistu konservatiiveihin tai kokoomukseen. Ja hirveästi oltiin sitä, että kun kokoomus sitä ja tätä ja antigender sitä ja tätä ja konservatiivit sitä ja tätä ja että niin kuin ihan selkeästi näkyy nyt, että heille kaikille oli itsestään selvää, että nyt tämä on niin kuin vassarilainen tila. Ja juuri tämän tyyppisistä asioista syntyy sitten ei-vassarilaisille homoille sellainen fiilis, että meillä ei ole mitään asiaa Prideen. Ja sitten kun mä kattelin vaikka niiden niin kuin yleisön reaktioita, esimerkiksi sellaisessa antigender-paneelissa oli todella paljon porukkaa, se huone oli ihan täynnä ja sitten ne toi sinne vielä lisätuolajakin lopuksi, niin mä kattelin niiden ihmisten reaktioita sellaisiin siis ihan hulluihin väittämiin, mitä siis minun mielestäni ne panelistien esittämät väittämät oli aivan niin kuin hulluja, siis jopa niin hulluja, että se oli ihan surrealistista tosiaan katsoa sitä koko juttu. Niin miten ne reagoi ne muut siellä paikalla olleet ihmiset, niin ne oli niin kuin, ne ihan nyökkäili. Eli mun vieressä istui sellainen iso jäbä, joka oli sillain, ja mä olin vaan, että sä et voi olla samaa mieltä tosta ihan oikeesti, niin kuin mitä helvettiä. Niin eli siis toistan, kaikille siellä oleville ihmisille oli itsestään selvää, että nyt ollaan vasemmistolaisessa tilassa. Mutta tästä tosiaan lisää sitten mun tulevissa videoissa. Mulla ei enää enempää nyt tänään. Seuraavista striimeistä sen verran, että ensi viikolla mä todennäköisesti en ole kotona. Elikkä menee hetki, että on seuraavan kerran striimiä. Mutta tulee sit videoita ja katsotaan, että milloin mä jatkan striimailua. Et mä tosiaan todennäköisesti seuraavaksi pidän striimin Priden vastustuksesta, koska
Mä keräsin nyt tämän Pride-kuukauden ajan materiaalia liittyen siihen, että minkälaista Priden vastustusta tänä vuonna on näkynyt. Niin mä haluan kertoa teille siitä. Mä luulen, että seuraava striimi niin kun koskee Priden vastustusta. Mutta mä en ole nyt varma, milloin se on, kun mä en ole kotona. Joku kyselee, että kai siellä esiteltiin turvallisen tilan periaatteet. Kyllä. Kyllä. Ihan erikseen paneelin alussa lueteltiin turvallisen tilan periaatteet. Mikä tiivistetysti voidaan sanoa, että älä kyseenalaista vassarien hölmöjä mielipiteitä. Se tuli niin kuin tiivistetysti hyvin selväksi, että jos mä olisin vaikka ottanut jonkun puheenvuoron siellä, niin ne ei olisi yhtään hyväksynyt sitä, että mä olisin kyseenalaistanut heidän näkökulmiaan. Siis he ei halua keskustelua, ne ihmiset. Ne ei halua keskustella meidän kanssa. Heidän mielestä me ollaan ihan psykooseissa, kun taas meidän näkökulmasta he on psykooseissa. Eli niin kuin meillä ei ole keskusteluyhteyttä heidän kanssa. Joku täällä kommentoi, että en tiedä, oletteko kuulleet, mutta Pariisin olympialaisissa on toimittajilta ja selostajilta kielletty käyttämästä muun muassa sanoja biologinen sukupuoli, trans ja transnainen. Eipä itse asiassa yllätä. En ollut kuullut, mutta ei yllätä. Et siis tämä on mennyt ihan älyttömäksi tämä homma. Ja tämä jengi on ihan niinku täysin vakavissaan tässä. He on siis niinku aivan, he ihan oikeasti uskoo näihin juttuihin. Okei. Mulla ei nyt enää enempää. Tosiaan. Kiitos kaikille, jotka tulitte paikalle. Kiitos hyvin suuresta kommentoinnin määrästä täällä. Kiisu nyt on täällä moderoinut aika paljon, kun tosiaan täällä kanavalla on nyt otettu käyttöön vähän tiukempi moderointi. Käykää yhteisösivulta lukemassa nyt uudet kommentointiperiaatteet täällä kanavalla. Jotta tulee nyt kaikille selväksi, että ne on postattuna siellä yhteisösivulla. Ja ne on nyt sitten tästä lähtien käytössä täällä. Mutta jatketaan tästä. Oikein hyvää kesän jatkoa kaikille. Nauttikaa kesästä. Ja nauttikaa elämästä. Ja kiitos muuten hei kaikille uusille tilaajille. Tälle kanavalle on ihan sikana tullut uusia tilaajia. Että tervetuloa kaikki uudet kanssa tänne kivasti keskustelemaan meidän kanssa. Liittykää klubiin. Klubiin voi liittyä description boxissa olevasta linkistä. Meillä on myös keskusteluryhmä niin klubilaisille ihan erikseen. Sinne voi liittyä sitten sen jälkeen, kun liityt klubiin, niin sulla avautuu täällä kanavalla sellainen uusi välilehti, jonka nimi on jäsenyys. Niin scrollaa sitä vähän sen alaspäin, niin siellä on tuohon Discordin linkki. Jos et ole katsonut aikaisempia Pride-videoita tai Pride-striimejä, niin ne on kaikki linkattuna tuossa description boxissa, niin sieltä vähän lisää katseltavaa tässä seuraavaa striimiä ja seuraavia videoita odotellessa. Ja kiitos tosiaan vielä kerran kaikille. Täällä nyt kaikki kommentoi, että kiitos. Ja itkettäisi, jos ei naurattaisi. Niinpä, itkettäisi, jos ei naurattaisi. Naurattaisi, ellei itkettäisi. Okei, mutta mä pistän nyt poikki ja lähden tästä syömään. Mä ostin chillausleikettä. Se on tosi hauskaa, kun tuossa yhdestä lähimarketista saa sellaista kanaa, jonka nimi on chillausleike. Ja sika hauska nimi. mä aina shoppailen chillausleikettä. Jes, oikein mahtavia illan jatkoja kaikille. Nähdään taas seuraavassa striimissä. Moi moi!